No moi. Halusin puhua tänään vähän aikaa onnellisuudesta. Siitäkin huolimatta, että mä tiedän, että se voi jonkun mielestä olla vähän kipeä aihe, tai sanotaan ainakin, että se voi tuntua vähän tällä hetkellä kaukaiselta. Mullakin on ystäviä, mä tätä aihetta mietin, niin joilla just nyt on vaikeita. Mutta se on asia, jota me kaikki halutaan. Ja se on asia, jonka mä uskon olevankaan meille kaikille mahdollista. Ja siksi mä haluaisin rohkaista sua Jumalan sanalla, joka on totuus, joka puhuu onnellisuudesta, joka puhuu siitä, että me voidaan se saada. Ja Jumalan sana on aina sellainen, että se luo uskoa. Kun sitä kuulee, niin se luo meissä uskoa ja toivoa. Mä joku aika sitten luin Ylen teettämää onnellisuustutkimusta, eli siinä kysyttiin Suomen kansalta, että mitkä asiat suomalaisten mielestä tuo onnellisuutta elämään. Ja mä iloitsin sitä tutkimusta lukiessa, koska ne vastaukset oli mun mielestä tosi fiksuja. Ja mä ajattelin, että kyllä kansa tietää, että kyllä me ollaan fiksua kansaa. Eli ne ei ollut sellaisia pinnallisia asioita, vaan ne oli mun mielestä tosi tärkeitä asioita. Mä olin tosi paljon samaa mieltä. Ja heti mun mieleen tuli, että nämä on niitä asioita, mistä Raamattu puhuu. Eli joita Jumalan sana myöskin kehottaa meitä tekemään, ja joita Jumalan sana pitää tärkeänä. Eli Jumala tietää, mikä tekee ihmisen onnelliseksi. Ja Jumala on hyvä, ja Jumala haluaa ihmisille hyviä asioita. Siellä oli tällaisia tuloksia. Suomalaisten mielestä elämässä pitää olla merkityksellisyys ja tavoitteita. Ja Raamattu puhuu siitä, että Jumala on luonut meidät jokaisen yksilöllisesti, jokaisella on tietty tarkoitus. Ja seurakuntana meillä on selkeä tarkoitus tehdä hyvää, jatkaa sitä työtä, mitä Jeesus teki, tehdä hyvää ihmisille, kertoa evankeliumia, ilosanomaa muillekin. Ja me tiedetään, mistä me ollaan tultu, me tiedetään, mihin me ollaan menossa, eli meillä on tulevaisuus, selkeä päämäärä ja merkitys. Sitten siellä puhuttiin, että on tärkeää viettää aikaa läheisten ja ystävien kanssa. Ja Raamattu puhuu paljon siitä, että Jumala on yhdistänyt meidät Jeesuksessa perheeksi. Että vaikka sulla olisi omaa perhettä, niin mihin tahansa päin maailmaa sä menet, sä löydät kristittyjä, jotka ottaa sut vastaan. Se on huikea juttu. Jopa viholliset on voineet sopia, kun on tullut uskoon. Ja siitä, että kuinka tärkeää on elää yhteydessä. Siitä Raamattu puhuu paljonkin. No sitten siellä oli tällaisia kuin hiljaisuus, mietiskely ja kiitollisuus. Ja Raamatun mukaan me voidaan missä tahansa, koska tahansa rukoilla Jumalaa. Me voidaan kokea Jumalan läheisyyttä ja läsnäoloa. Ja Raamattu puhuu paljon siitä, että meidän tulisi muistaa olla kiitollisia, muistaa mitä Jumala on meidän hyväksi tehnyt, ylistää ja kiittää siitä, mitä Jumala on ja miten paljon hän on meitä siunannut. Toisten auttaminen koettiin tärkeäksi. Raamattu on täynnä sitä. Rakastakaa toisianne, palvelkaa toisianne. Anteeksi antaminen. Selkeä Jumalan sanan ohje. Meillä ei ole hyvä olla, jos me ei ole voitu antaa anteeksi. Jumala auttaa meitä, jos me tahdotaan antaa anteeksi. Hetkessä eläminen. Jeesuskin opettaa, että älä murehdi huomisesta, että Jumala pitää sinusta huolen joka hetki, joka päivä. Kyky ottaa vaikeudet vastaan haasteena. Tämä on mun mielestä aika jännä juttu. Raamattu puhuu siitä, että tulee vaikeuksia, mutta niiden kautta me kasvetaan. Ja lopulta kaikki vaikeudet voitetaan. Ihan voi ajatella esimerkiksi niin, että kun on vaikea tilanne, että onpa mielenkiintoista nähdä Jumala, että miten mä selviän tästä sun avulla, miten sä hoidat tämän asian. Liikunta ja terveellinen ravinto. Tästäkin Raamattu puhuu, ei ehkä niin paljon kuin näistä muista asioista, mutta totta kai se on tärkeää. Eli summa summarum, kyllä Jumala tietää, mitkä asiat tekee ihmisen onnelliseksi, ja hän nimenomaan haluaa sitä. Tämä on onnellisuuden ohjekirja, tämä Raamattu. No, Raamatussa sanotaan näin, esimerkiksi Paavali kirjoittaa filippiläisille. Iloitkaa aina Herrassa, vieläkin minä sanon iloitkaa. Siinä on oikein tupla
käsky iloita. Ja Paavali sanoi vielä, että aina, jatkuvasti. Eikö Paavali tiennyt, että ihmisellä voi olla vaikeitakin päiviä? Tai lähtikö vähän käsistä? Innostuiko Paavali tästä niin, että lähti vähän hanskasta? Ei, koska Paavali kirjoittaa tämän ohjeen filippiläiselle vankilasta, jossa hän odottaa mahdollista kuolemantuomioon. Ja siinä oli kaveri, joka tiesi mitä on vaikeudet. Paavali oli ruoskettu, kivitetty niin kauan, että luultiin, että se kuoli. Oli ollut haaksirikoissa. Sitä ymmärrettiin tahallaan väärin. Se työtä mitätöitiin. Siitä oli liikkeellä kaiken maailman valheita. Sitä vainottiin monella tavalla. Se oli todella karuja päiviä. Ja silti se kirjoittaa näin. Voi iloita jatkuvasti Herrassa. Mä en usko, että Paavali tarkoittaa tässä sitä, että on niin hyvät fiilikset koko ajan, että naurattaa joka päivä. Vaan sitä, että elämä voi olla onnellista. Se voi olla tyytyväinen. Elämä voi olla rikasta, jopa silloin, kun on vaikeita päiviä. Mä oon itse 40, reilusti yli, jos rehellisiä ollaan. Ja voit uskoa, että mun elämään on myös tullut huonoja päiviä. On ollut huonoja ajanjaksoja. Ja niin kuin mä mainitsin, niin monella mun rakkaalla ystävällä on tänä päivänä tosi huono olla. Mutta jos mä kokonaisuutta ajattelen, niin mulla on ollut siunattu elämä. Ja mä tiedän sen johtuvan siitä, että mä olin pikkulapsi, kun mulle kerrottiin, että on olemassa isä, joka rakastaa mua. On olemassa elävä Jumala, joka rakastaa mua. Mä löysin suhteen häneen. Mä tulin uskoon nuorena miehenä jo. Ja mä tiedän sen, että Jeesus on todellinen. Hän asuu minussa, vaikuttaa minussa ja mä tunnen hänen vaikutuksensa jatkuvasti. Mutta on mielenkiintoista, että Paavali menee tässä käskyssään olosuhteita syvemmälle. Eli vaikka Jumala haluaa, että meidän elämässä on näitä asioita, mitä suomalaiset kaipaa, niin voi olla, että ne viedään meiltä pois. Ja silti me ollaan kalliolla. Meidän elämä ei ole toivoa vailla. Mä oon käynyt Savonlinnan keskussairaalassa kattoo miestä, vanha mies, joka oli vuosia halvaantunut. Ja se oli onnellinen. Sen seinällä oli psalmi 23. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Mieti. Vaikka inhimillisesti ajattelisin, että siltä puuttu kaikki. Mutta se oli onnellinen. Ja meidän aika on tosi turvaton. Jos kysytään, mikä on totuus, mikä on turvallista, mikä on pysyvää, niin vastaus, että ei mikään. Kaikki on suhteellista. Mutta Jumalan sana on asia, johon sä voit luottaa. Se on niin ihana tietää, että on jotain pysyvää, jotain mihin voi turvata. Vaikka menisi kaikki. Ja sitten on niin päin, että vaikka sulla olisi kaikki asiat, mitä suomalaiset kaipaa, noin mitä mä luettelin, niin voi olla, että kokee, että elämä on tyhjää, jos puuttuu suhde Jumalaan. Ja vaikka olisi uskossakin, niin voi olla tilanteita, että jotenkin katoo se onnellisuus. Ja sen takia tämän Paavalin kehotuksen iloitkaa Herrassa, pointti on se sanas Herrassa. Eli Pyhän Hengen hedelmää meissä on ilo. Se on yksi hengen hedelmiä, siellä Raamatussa luetellaan niitä, rakkaus, ilo, rauha ja niin edespäin. Jumala saa aikaan meissä iloa, kun me ollaan hänessä. Ja niin kuin mä sanoin, niin Jeesus Kristus on todellinen. Hän asuu meissä silloin, kun me ollaan uskossa. Ja hänen läsnäolonsa, apunsa voi tuntea joka päivä. Eli Jeesus ei ole filosofia tai uskonto, vaan persoona, todellinen, elävä, minussa oleva Jumala. Raamattu lupaa myös, että me voidaan silloin, kun meillä on hädänpäivä, niin huutaa avuksi Herran nimeä. Ja hän tahtoo auttaa meitä ja me tullaan kunnioittamaan häntä. Eli Jumala tahtoo auttaa ihmistä ja hän on myös voimallinen antaa apunsa sun hätäsi. Jeesus sanoi, että hän on tullut, että meillä olisi elämä, että meillä olisi yltäkylläinen elämä. Ja Jeesuskin tähdensi sitä, että hän tarkoittaa, että me oltaisiin onnellisia. Jumala haluaa antaa meille hyviä lahjoja. Ja mä sanoisin näin, että onnellisuuden salaisuus on elävä ja läheinen suhde Jeesuksen kanssa. Mä oon sitä mieltä ja suosittelen sitä kaikille. Ja mun evankeliumi tänään on se,
että tämä on mahdollista jokaiselle tässä ja nyt.